Niinkö? Joo. Käytiin syömässä simpukoita tuossa. Takana olevassa ravintolassa. Hyvä. Joo. Laitoin kameran päälle tässä, kun ei ole kuvattu tänne päin. Kävellessä videota vielä. Tuolta tulosuunnasta on jo videot, niin en viittinyt sitä kuvailla. Olisi niistä simpukoista voinut ottaa tietysti, mutta kuvaa löytyy. Voihan sen laittaa sitten videoon sen kuvaan, niin tuota, jos jaksaa. Vaivaa. Oli tarkoitus minun ottaa kalamari. Nikon simpukoita, kun kalamarit olivat pähkinäkontaminoituneita. Me otettiin sitten ja jaettiin yhdessä simpukaan. Joo. Oli kyllä tosi hyvä. Oli yllättävän hyvä. Yleensä täällä Maltalla ei ole tuo ravintolakulttuuri sillä vakuuttanut, niin tuo oli oikeasti hyvän makuista simpukkaa. Oli vähän kylmä siinä syyä sitä, kun oltiin varjossa. Täällä on 16 astetta, niin auringossa on ihan mukava, mutta varjossa vähän meinaa olla kylmä. Pitäisikö kuvata eteenkin päin? Kuvataan sinne. Siellä näkyy meret. Se vaan, että tässä on niin laaja tää. Se ei ehkä oikein näy, mutta siinä on ravintola hommia. On täynnä ravintoloita tietysti. Meinaatko, etten saa kuvata vaan omaa naamaa koko ajan? Sellaista materiaalia, kun itse haluaa. Perustais kanava omalle naamulle. Mä voin monasteriumuksia ja sitten niin käydä sinne lower barkkukarnan sijasta periaatteessa. Voi ihan. Eihän tästä ole enää edes pitkä matka. Niin. Ota me laita hanskat käteen, kun palataan sormiin. Joo. Mitenköhän paljon silloin aikoinaan, kun on ollut varmaan enemmänkin tuommoista sileää kiveä, niin porukka on kuollut vaan, kun ne on liukasta. Siis tuollahan on Facebook täynnä ulinaa siitä, että tuo bussipysäkin ympäristö on päällystetty niin tuota liukkaalla kivellä, että sateella siellä porukka kaatuilee jatkuvasti. En ole itse suomalaisena kyllä huomannut semmoista ongelmaa, vaikka on siellä joskus sateella kävellytkin. No, meillä on paremmat keinot. Niin, ja siis se varoittaa kyllä auto. Se on tuota mitä? Niin, ja siis kun suomalainen on tottunut kävelemään jäällä. Niin, no sekin on. Kuvaa kuulunut. No joo. Siinä oli free wifi, free water. Tuolla on tommosia kerrostaloja. Se on liema. No niin, mustakin tuli mieleen, että onko se. Onko se liema? Laitanko me sinne vaan? No vaikka tuon. Meillä loppuu käveltävä kesken tuolla, niin mennään sitten vaikka vasemmalle. Yeah. Ellei sitten haluta mennä sinne parrakkokardenssiin. Hmm.
Oli tosiaan valkosipulisia ne. Joo, se oli niinku kookosvalkosipuli. Lievi. Vihanneskoju tai auto. Tässä ehkä nyt vielä on mitään niin mielenkiintoista, että jos pistää kameran pois, kuvaan sitten kun on. Ja tuleeko tuolla muurei? Aktiivia auto. Varmaankin. Tuo kalkara. Puu. Aina vetikö hän ihmisen annoksen leipää? Isoimmat. Varmaan 6 metriä pitkiä.
Mennäänkö me Sliaman puolelle vai tuohon meidän puolelle? Jos Sliaman puolella tulee niin harvoin oltua, niin vois mennä ehkä siihen. Voidaan tulla takas taksille. Nyt kun tänne asti kerran lähdettiin. Meillä oli tosiaan tarkoitus tulla, tai siis mennä Koosolle, mutta niin kävi sillä tavalla tyypillisen maltalaisen tapaan, että lautta oli vähän myöhässä ja ei keritty sitten siihen. Toisen lautta, joka lähti niin. Paria minuuttia ennen lähti, kun olisi pitänyt, ja meidän lautta tuli paria minuuttia myöhässä. Ei sitä nyt tänään päästy. Tai olisin niitä lauttoja lähtenyt tunnin välein, mutta kun ei sitä jaksa aurinkokin laskee, niin sitten kun ollaan siellä Koosolla, niin ei kerki tekemään mitään. Tässä on tämmönen vallihauta. Sikiä joku kävele kuivuvalla betonilla. Näitä näkee tosi usein täällä. Joo. Eikös tuo se iso kirkko? Eikö tuo ollut remontissa tuo kupoli jossakin välissä? Aika tässä rannalla se minusta on Sliaman puolella. Siis joku iso kirkko, en tiedä. No joo. On siellä se katedraali ja... No joo, ei näin, mutta... katedraali. Sieltä avautuu näkymä Sliemaan. Oliko tuo saari Saint Manoelta joku semmonen? Joka on tuolla noin. Siinä on Sliema. Media-operaatio. Tuolla oli ainakin joku kuppila siinä lautan vieressä. Niin, mennään sinne päin.
tässä on minusta kivemmät maisemat kuin tuolla kaupungissa. Onko sulla semmonen tuo mikä se? Joo. Sitä ei saa vaarantaa. Kunto hieno imago. Mitä? Ja kaikki tuntee sut semmosena kestävyysurheilijana, että siellähän se kestävyysurheilija. Mercedes. Tuommoinen värillinen versio. Tässä on pizzeri. Joo. Ja aperitiivo. Se on jotenkin kiva tuo valo tossa. Kieppä pitää, niin minä otan kuvaan siitä. Vai voiko se olla? Siellä olisi merta. Paljonkohan tuosta on pudotusta? Aika paljon. Ei oo kaidetta. Yritänkö vielä hittaa? Taas sä kiire.
Tää? Hidasti. Teatro Manuel. Siellä käytiin katsomassa musiikkiesitys. Siellä oli se kännissä aivan joo. Joo, viulisti oli vähän tota... Se oli, ei ole joku virtuosi, en nyt muista sen nimeä, mutta... Se ei ollut ehkä oikein treenannut niitä biisejä. Eikös tämä ole se niin sanottu Mare Nostrum? Italialaisten tai roomalaisten meidän meri. Passujuna. Joo. Haluaisin mennä tuonkin kyytillä. Periaatteessa. Tuo sama, millä me mentiin, varmaan. Vilkuttivat tuosta junasta kameralle. Niin sama, millä mentiin siellä palomuksipiärrille. Joo, niin piti hidastaa. Mitä? Tää piti hidastaa. Mites tuolla? Miten yllä? Firmahan siellä. Menee tommonen katamaraani. Se varmaan näin videolla. Kyllä se alkaa lämmittää tuo aurinko. Tuo on kiva. Kiva kun on niin tuota jopa ihan järkevän julkisivun rakennuksessa tuosta. On remontoitu vähän. Et. Joo, joku tommonen paikka olisi varmaan ihan hyvä. Siin tuo kirkon niin tuota torni tuossa vieressä, niin se
Jep. Joo, kyllä mä tiedän. Mä halusin kuvata tuota tietä. Kyllä ne väistää. Kyllä on pahan hyvä video. No. Vähän. Tuolla on joku. Tai ainakin siellä on penkkejä. Mitä? Tai ainakin siellä on penkkejä. Semmonen. Pitäisikö se julkaista tämä video tämmösenä long form videona? Eikö me tuonne mennä? Jaa, katoinko mä väärin, että ei täällä olekaan mitään. No. Otetaan tuosta liemestä vähän videot. Siellä kulkee saman firman lauttakin, millä tultiin tänne Vallettaan. Punainen logo siinä. Joo. Pääsisiköhän tuolta pois? Ei välttämättä. Mennään samaista ulos. Vai olisitko vielä halunnut olla? Vaara, että jos yhtys pysähtyy, niin mä en tiedä enää viikkiä. Tehänkö silleen, että kannat mun treppu selässä takaisin? Vaara, mä pystytin taika juomaan. Nimeltä kalja. Luulen jaksavani kantaa sinut. Mm-hmm. Mä tiedän, että se sun voimavaliste. Fiilis on tärkeä. Se voi jonkaa kyllä. Meidän räheisemään siihen aukiolle. Kukaan ei maana mitään minun voimallani ja jaa soi hiimen. Kuulostaa ihan terve. Mikäs oli se mielisairaalan nimi täällä? Katsotaan, mennäänkö sitten takaisin niin ferrylle sillä taksilla vai niin tuota kotiin asti.
tulee lautta. Otetaanko kliimaksi, että tuo lautta telakoituu? Jokohan ne olisi tehnyt järkeviä polarisaatiofilttereitä tähän laitteeseen. Pitäisi olla semmonen, että sen saisi tähän samaan niin laajakulman päälle tai alle. Tässäkin on vähän ehkä matala tää kaide, kun miettii tätä pudotusta. Kai sitä voisi ostaa täräyttä. On kivan näköinen tuolla tuo arkkitehtuuri. Sieltä tulee hevonen. Sariipi Fanran. Ei varmaan.
Pääsikö tästä sinne lautalle? Joo. No mä en tiedä täällä mitään. Voidaan me jatkaa. Mitä? Sinänsä. En minäkin. Siellähän on vettä suoraan alueella. Näköala botski. Tuolla noin. Ai tonnekin saarella jotakin pääsee, kun siellä porukkaa kulkee. Eikö sinne ole ihan silta? Ei vaan tältä puolelta. Tosi ilman tuo auto. Tää laittaa tälleen pahistyyliin lippiset. Olisit ostanut se El Grande. Hajoasi ihan totaalisesti, kun nosti oranssi semmoset kehyksiset aurinkolasit. Aina oli sitä, että ne näyttää pelliltä, niin sitten tuli mieleen, että jos ostaisin kanssa semmosen helvetin korkean lippiksen siihen kaverittiin. Siitä pitää kuvaa laittaa varmaan tähän videoon. Niitä ihan oikeesti löytyy. Hajosin ihan täysin kyllä jostain. Sitä en tiedä, väsytti varmaan vähän, mutta ajatus. El Grande. Vai oliko se El Grande vielä jotenkin? Joku semmonen. Tuolla päin ei oo käyty. Käyty vaan tuolla minne se perry menee. Se on jännä, kun se jatkaa niin kuin niin kuin luulisi, että jos tommosessa talsii, niin menee kengät ihan paskaan, niin lopettaisi jossain välissä, mutta vai onko ne niin kuin tarkoituksella? Nyt se joku perinne. Tästä pääsis alas. Mitä täällä on? Mä muistelin, että se oli semmoinen rauhoitettu kohde enemmän. Jaa.
keskellä kaikkea, mutta rauhassa. Vähän niin kuin Suomen linnassa. Sinne on kuulemma helvetin pitkät jonot. Se on 40 minuuttia tullut videota. Periaatteessa kun tää on tämmöstä yhtenäistä, niin tän vois postata sellasenaan. Long formit. Voi jälle leikata se sekunti siitä pois. No. Ei oo käytössä nyt, vaan onko se suihku lähde enemmän? En tii. Onko tuolla auki tuo paikka? Tää on vähän tämmöstä parempaa aluetta. Siis tossa on toi helvetin hieno hotelli. Mä en muista, oliko se viinintä. No. Paljonkohan siellä maksaisi nyt yö? Täällä on vähän vihreitäkin. Olisiko varma? Jatketaanko me tuonne vai? Tää on ehkä jänni osuus videolla, kun tää on niin vaihteleva tää maisema tässä. Hirveesti murskaa semmoinen olive. Joo, tai jotain. Kai ne voi olla olive. Kulmat. Eihän se pakko oo. Sitä hotellia vissiin vielä. Kysyit, että onko pakko kuvata suojasta, meni tehoin.
No. Sitten mä kuvasin eteenpäin ja se meni mun eteen. Tässä on tommonen. Tässä on tämmönen ja tossa on tommonen. Excelsior. Niin, Grand Hotel Excelsior. Mennäänkö me tänne? Niin sinne haluat. Jääpä siinä. Pitäis mennä tien yli. Mennään tuonemmaksi, jos siellä pääsis paremmin. Pääsis. No mutta kun ne tulee tuolta mutkun takaa, niin... Tuolla on suojatien merkkiä, niin... Tässä on tuota joku opetusministeri. Tässä on kanssa tuo foenisi. Tuo. Onko se joku tunnettu? Joo. Mitähän tuli täälläkin käytyy. Kerrottiinko me Florianan takaisin? Joo. Hei kun niin, tuo on tuo kenttä, joo joo. Nyt mä tiiin, missä me ollut. No pitkäänhän me käveltiin sitten. Koko niemi kierrettiin. Olisihan siellä semmonenkin ollu, mutta aina sanoi, että mennään nyt. Ne. Eikä siinä mitään. Sit mennä. Vähän se on välistä kävellä. Yli. Mennäänkö me Barracca Gardensiin?
bussilla kotiin. Mä voisin käydä vielä terassilla kyllä. Mulla on naparakka. Oota hetki. Mä en sopii pitänyt puolta yli. Niin ois. Ei tässä nyt mikään hengenhätä oo. Kyllähän tuosta päässä. Tuossa on ihan suojatie. Se on semmonen urheilusysteemi. Tuossa on bussiasema tosiaan ja Tritonin suihku lähde tuolla taustalle ja Valletta, mistä lähdettiin. Harvinaiset liikennevalot. No. Muuttui punaiseksi juuri ennen kuin me astutaan. Ei muuttunut. Mitäs niitä lauttoja lähtikään? Taitaa olla puolen tunnin päästä seuraava. Tai siis tasan nyt lähtee tuo lautta, niin emme siihen keritä. Yeah.